Ootko sä kuullut lapsena semmoista tarinaa, missä kerrottiin sulle, että jättiläiset on tehnyt sitä ja tätä? Tänään mennään Askolaan vähän tutustumaan, että mitä ne jättiläiset on saanut aikaa vai onko kyse sittenkin luonnon muodostumista? Nimittäin Askolan hiidenkirnut on Suomen suurin hiidenkirnu esiintymä. Kohta sinne. Eli sateinen ajetaan sitä kohti. Noniin, Korttian kylässä täällä Askolassa. Eli tästä parkkipaikalta, minkä saavuttiin noin 500 metriä kävelyä, ihan hyväkulkuista polkua kohti hiidenkirnua. Pieni yllätys muuten oli, että sinne on jonkunlainen pieni pääsymaksu, 2 € per henkilö, mutta se ei meitä kaada, oleellista vaan, että on maksuvälinettä mukana. Suurin niistä hiidenkirnuista on yli 10 metrinen ja se on jopa ihan maailman mittakaavassa sellainen mitta, että aika lailla harvinaisuutta. Ei maailmasta kovin paljon suurempia hiidenkirnuja tunneta. Hiidenkirnut, nehän muodostu yli 10 000 vuotta sitten jääkaudella tai 11 500 vuotta sitten, kun jääkausi Suomessa oli, niin virtaavat vedet niitä muodosti, koska siellä kiviaines ja hiekka ja kivet pyörivät ja kalvoivat kallioon sellaisia patamaisia onkaloita. Sinne on kirnunähtävyys. Askola hiidenkirnut. Kapeet on rappusit näistäkin helmistä. Porvoojokilaakson maisemapolulle vai lähdetäänkö katsomaan suoraan niitä hiidenkirnuja? Kyllä me mennään kirnuille, kuulkaa nyt ihan ensimmäisenä, koska niitä me tultiin katsoon. Onko ne niitä jättiläisen tekeleitä vai ihan luonnonmuovaamia juttuja? Vähän leikkimistä välillä. Kyllä veden pitää päästä virtaamaan. Ollaan niin sanotusti pelipaikalla. Nyt vaan varovasti, koska sateenliukastamat kalliot ovat aina sateenliukastamia kallioita. Siinä meillä on maksupäätä. Toimeen 2 euroahan se on aikuiselta. Laitetaan sinne. Ja sitten ei muuta kuin hiidenkirnualueelle. Jokaisella kirnulla niillä on oma nimensä. Osa on tutkijaprofessoreiden, osa jonkun muun mukaan nimettyjä ja sieltä ne selviää varmaan paikan päältä. Ekana saavutaan Vuorenhaltija-nimiselle kirnulle. Käydään kurkkaan, miltä se näyttää. Ja tonttu kirnu numero 13 tässä kallion jyrkänteellä. Ja heti rappusten toisella puolen täältä löytyy päärynä. Siinä se näköttää tämmöisen kaatuneen kannon päässä ja näyttää syvältä, mutta on sen verran kirkas heijastus tossa, että ei sitä pysty oikeasti päättelemään, onko se syvä vai ei. Ollaan tulipunan kukan hiidenkirnun luona numero 15. Tässä on täysin kirkas vesi, syvyyttä arvioisin lähemmäksi metri, ehkä 85-90 senttiä. Ei ole merkkejä niistä jättiläisistä, mutta menninkäisistä kylläkin. Siinä olisi kirnun numero 9, Lauri Jäntin nimikkokirnu, menninkäisen pesä. Myllykattila kuppi 456. On vähän tummempaa myllykattilaa, vähän vaaleampaa ja sitten on vielä tämmönen pienen. Ja sinne voisi heittää pikkuroposia. Mutta pieni ongelma, meillä ei ole pikkukolikoita, siellä pyydetään 5 penniä, 10 penniä, 20 penniä. Ja nyt päästiin melkoiselle pytylle, nimittäin professori Okko. Syvyyttä 4 metriä, halkaisia melkein 2 metriä.
kirnu numero 2. Ja siinä sitä ollaan jättiläisen kuhnepytyn luona. Mä huomaan, että oma ääni kaikuu suorastaan tuolta hiiden kirnusta. Syvyyttä yli 10 metriä ja leveyttäkin 4,3. Sinne on tikapuut laitettu, että pääsee ylös, jos sinne luiskahtaa. Ja kaiketi vettä pumpataan sieltä pois. Alhaalla nuotiopaikka, lähdekanottiranta. Ja pikkusen metsäpolkua. Käydään vilkaiseen, mitä siellä löytyy. Kyllä, nojatuoli. Jos ei oltaisi tänne alas tultu, niin ei oltaisi nojatuoliin päästy istumaan. Täällä sitä olisi ollut nuotiopaikka jälleen kerran. Ja tästä rannasta löytyy lähde, mistä voi sitten käydä vettä hakemassa puhtailla astioilla, jos sellaiselle tarvetta. Ja myös kanoottiranta. Eli Porvoojoki on se, mikä tässä virtaa. Ja ei ehkä niin sinisenä kuin Turun Aurajoki, mutta molemmat melko sinertäviä, jos sen asian haluaa niin nähdä. Oho, tässä on aika liuke kurastamaan. Kohiseva-niminen paikka. Kiviaines, kivet, sora, hiekka. Ne on pyörineet ja kalvaneet tätä kallioa silloin jääkauden jälkeen tai sen jälkeisinä virtauksina. Noin 10 000 vuotta sitten. Numero 18. Arvataan seuraava numero. Koskenlaskija. Ei mitään tekemistä sen juuston kanssa. Se on vähän ahdasta ja väliin. Selvitään. Ollaanko Vakka-Suomessa? Ei olla, mutta ollaan hiiden kirnulla numero 11. Täällä meillä olisi tarjolla tänään riisipataa. Semmonen hauska paikka. Askolan hiidenkirnut löytyy helposti ihan Google Mapsista tai mistä vain kartasta. Seuraavaan videoon. Moi moi! Mä jäin muuten miettiin vielä, oliko toi hiisi ihan se sama tai oliko se vähän muuttunut? Onko niitä jättiläisiä kuitenkin ollut olemassa ja edelleen?